Tervetuloa Palvelutukku Pohjoisen sydämeen. Täällä jokainen hylly on täynnä tuoreutta ja laatua. Valikoimamme on suunniteltu vastaamaan niin suurten ravintoloiden kuin pienten toimijoidenkin tarpeita. Yhteistyössä paikallisten tuottajien kanssa takaamme, että keittiöisi saapuvat ainoastaan parhaat, vastuullisesti tuotetut raaka-aineet. Meillä on erittäin kattava paikallisten tuottajien tuotevalikoima. Tämä on paikallisuuden voima. Palvelutukku Pohjoinen ei ole vain tavaran toimittaja, vaan yhteistyökumppani, joka kuuntelee ja palvelee sinun tarpeitasi. Meiltä saat henkilökohtaista palvelua joka askeleella alusta loppuun. Kokenut logistiikkatiimimme varmistaa, että jokainen tilaus saapuu täsmällisesti ja ehjänä perille. Joustavuus ja luotettavuus ovat meidän lupauksemme sinulle. Ja jokainen hymy keittiössä kertoo, että olemme tehneet työmme oikein. Palvelutukku Pohjoinen, ruokatukkusi pohjoisessa.